Niin kuin poliittisessa päätöksenteossa aina niin halutaan ulkopuolinen konsultti kertomaan, mitkä on riskit ja näin tässä tapahtui. Eli meillä oli ulkopuolinen riskinarvioija, mutta sen lisäksi me on tehty sisäinen riskiarviointi. Eli virkamiestyönä tehty, meillä on kaksi riskinarviointia, joista suoraan sanottuna allekirjoittaneen mielestä sisäinen riskinarviointi on kyllä parempi. En ota kantaa, mutta tässä on... Ollaan taas rehellisiä, että jos HUSista tullaan, mennään Helsingin kaupungille kertomaan asioita, tai Helsingin kaupunki menee Espoon kaupungille kertoa asioita, niin se katuuskottavuus ei ole aina kaikkein suurin. Et silloin harvemmin saadaan joku konsultti, joka kertoo, että kaikki voi olla tyytyväisiä. No, mä itse listaan viideksi suurimmaksi riskiksi tämän sitoutumisen hankkeeseen, että mitä tässä tapahtuu, kun HUS ajo alta, kuntakartta muuttuu, vaaleja on parit välissä. Pysyykö tämmöinen systeemi kasassa? Toivottavasti. Miten tämä kustannushallinta tapahtuu? Tässä on maalattu piruja seinille, että tämä kustannukset karkaa käsistä. Huomaamatta yhtä pikkuseikkaa. Hankintalaki velvoittaa hankkimaan halvimman tai kokonaistaloudellisesti edullisimman. Eli sillä keskihinnällä ei ole pirunkaan kanssa tekemistä sillä, mitä hankinta maksaa. Lain mukaan se on aina se edullisin, eli jos on vaikka 100 ja 600 miljoonaa haittaria ja samantapaiset tuotteet, niin se on se 100 miljoonan tuote, joka valitaan. Et itse uskon, että tämä hankinnan niin kuin reaalinen arvo on, että me saadaan ehkä pudotettua noin puoleen noin nykyiset IT-kustannukset 50 miljoonasta. Tämä on mun oma käsitykseni. No, sitten aikataulut. Tässä on kahden tyyppisiä ongelmia. Päätöksentekoaikataulu, 100 poliittista päätöstä. Kaikenlaisia mielenilmauksia ja muita, jotka vielä prosessia vähän eri vaiheissa hidastaa, se sallittakoon, mutta se kestää. Ja sitten tulee tämä implementaatiovaihe. No, implementaatiovaihetta voi nopeuttaa sillä, että laitetaan ne taloudelliset insentiiviksi sellaisiksi, että toimittaja ei saa rahaa ennen kuin palvelu on pystyssä. Tämähän on palvelusopimusten idea. Palvelusta maksetaan vasta sitten, kun palvelu on pystyssä. Eli se tavallaan varmistaa sen, että sillä, joka tämän diilin saa, ja pistää ne 100 tai 200 omaa ihmistään niin kuin implementoimaan sitä, niin silloin hemmetin suuri kiire ruveta saamaan rahaa ulos. No, sitten on tämä toimittajaloukku. No en tiedä, tätä on niin kuin heitetty, mutta no, toisaalta kun me on katsottu noiden maailman sairaaloiden tai vaikka Karolinskan